Moro, mä oon Tere ja on tullut aika kiittää teitä, rakkaat ystävät, huikeasta vaalituloksesta. Saatte katella mun kännykästä löytyviä kuvia tässä mennessä. Mä oon samalla puhu ja mä koitan pitää tämän lyhyenä. Koittakaa jaksaa, mutta mut aivan ensimmäisenä on hämmästeltävää sitä 1803 ääntä, jolla Espoossa pääsee kokoomuksen listan kuudenneksi, ja, ja tota, äh, joka on yhdeksänneksi kovin henkilökohtainen äänimäärä melkein 800 espoolaisesta kuntavaaliehdokkaasta. Ollaan siis siirrytty aivan selkeästi kärkikahinoihin tulos on suorastaan ällistyttävä. Vaalitiimillä laskeskeltiin, että 800 saattaisi olla realistinen, tuhatta pidettiin optimistisena, mutta mut, mä uskon, että siihen tuhannen pintaan päästään joka tapauksessa. Mutta 1800 löi kyllä koko köörin täysin ällikällä, eikä, eikä kukaan olisi ajatellutkaan, että, että niin monta ääntä voidaan näissä vaaleissa kotiuttaa. Mutta ehkä se on testamentti sille, työlle, mitä tässä on vaalien välillä tehty, vuosikaudet on painettu äh, sille loistavalle Terestroika-tiimille, joka on ideoinut hienoja vaalivideoita, ollut auttamassa niiden kuvaamisessa, editoinnissa, äh, vienyt flaikkuja, vienyt äh, tienvarsikylttejä, ollut apuna mulle, antanut mielipiteitä, brutaalia, rehellistä kritiikkiä siitä, mikä mahdollisesti toimii, mikä ei toimi ollut kaikin tavoin läsnä ja apuna tässä kampanjassa. Ja tietysti iso kiitos kuuluu myös teille, hyvät katsojat, kuulijat, Terestroikan ystävät, että olette jaksaneet viedä tätä Terestroikan ilosanomaa eteenpäin. Olette jaksanut katsoa mun videoita, olette jaksanut käydä Facebookissa kommentoimassa, peukuttelemassa, jakamassa, Twitterit, kaikki tsemppiviestit, kommentit, niitä on tullut aivan uskomaton määrä erilaisten viestimien kautta. Olette jaksanut haastaa, olette jaksanut kritisoida, olette jaksanut kertoa ystäville, kavereille, Sammanlahti-nimisestä vaihtoehdosta. Kaikki se työ, ja se apu on vienyt meitä jatkuvasti eteenpäin ja vielä tämmöisen aivan ällistyttävän, kirjaimellisesti Tere saattavaan vaalivoittoon. Äh, jos verrataan edeltäviin kuntavaaleihin, niin silloin saalis oli 346 ääntä muistaakseni. Me on käytännössä viisinkertaistettu viime kuntavaaleista tämän meidän Terestroika-projektin kannatus. Ja vielä eduskuntavaaleihinkin nähden Espoosta tuli hieman reilu tuhat ääntä, nyt 1800. Kaikilla mittareilla homma menee aivan hurjaa vauhtia eteenpäin. Ja, ja näit, näissä kuntavaaleissa oli tietysti tarkoitus saada mandaatti edistää näitä vaaliteemoja ja muitakin hyviä aatteeseen liittyviä asioita täällä Espoon, Espoon tuota valtuustossa ja, ja lautakunnissa ja muualla. Mutta tarkoitus oli myös luoda hyvää ponnahuslautaa tulevia eduskuntavaaleja varten. Ja, ja, kaikki odotukset ylittyy aivan reippaalla marginaalilla. Joten edelleenkin kiitos ystävät teille kaikille. En voisi olla teistä ylpeämpi, enkä teille kiitollisempi kaikesta siitä avusta. Mutta vähäisimpänä, mutta ei viimeisimpänä, kiitos kuuluu tietysti mun perheelle, josta mä aivan tietoisesti en hirveästi puhu mun politiikassa. Mä haluan, että, että, että mun perhe saa ja mun lapset saa olla rauhassa, että heille ei aiheudu sitä haittaa, mikä mulle on, on tästä julkisuudesta, joka siis kieltämättä kuuluu olennaisena osana politiikkaan, niin, niin tuota, haluan heitä tietysti suojella näiltä kiroilta, mitä, mitä julkisuus mukanaan tuo, mutta tosiasia on se, että että Ilman heitä mun elämässä ei ehkä olisi sellaista tarkoitusta, jonka myötä mä jaksan tehdä näitä tarkoitusta. tarkoitusta, joka auttaa joka päivä tekeen tätä duunia ja tekee myös niitä muita duuneja ja, ja tuota, erityisesti mun elämänkumppani omalla työllään täällä kotona mahdollistaa mahdollistaa sen, että, että mulla on mahdollisuus Tavoitella niitä unelmia ja, ja sitä parempaa huomista, minkä takia me kaikki tehdään, tehdään näitä hommia, minkä takia tämä koko projekti projekti on olemassa, joten no mä kiitän teitä sitten, kun me taas nähdään. On ollut, on ollut pakko olla pieni hetki erossa, jotta kaikki vaaleihin liittyvät asiat saadaan. Hoidettua kunnialla maaliin, mutta... No, kyllä te tiedätte. Kun oma lapsi vaalipäivänä kysyy, että eikö isi enää tarvitse tehdä niin paljon töitä, niin kieltämättä se riipasee aika paljon syvemmältä kuin olisi saattanut uskoa. Ja se muistuttaa siitä, että vaikka tätä työtä tehdään nimenomaan omien lasten takia ja heidän tulevaisuuden eteen, niin sitä ei voi tehdä hinnasta välittämättä ja ehkä se muistuttaa siitä, mitkä asiat loppujen lopuksi on elämässä niitä tärkeimpiä. Ehkä näiden saatesanojen myötä on turvallista todeta, että pieni hermoloma tulee tarpeeseen ja, ja tuota, että otetaan hieman aikaa palautumiseen, otetaan aikaa olla isä lapsille ja, ja elämänkumppani avopuolisolle. Mä kiitän teitä kaikkia vielä kerran sydämeni pohjasta ja mä toivon, että te osallistutte tähän valtuustotyöskentelyyn, te osallistutte tähän terästroika-projektiin. Aivan samalla innolla kuin aikaisemminkin. Jos haluatte vaalitiimiin mukaan, käykää ilmoittautumassa nettisivuilla. Antakaa mulle palautetta. Ottakaa yhteyttä, jos on jotain valtuustorelevanttia asiaa. Ja ehdottomasti, jos te näette, että mulla alkaa aatteellinen tai periaatteellinen suksi jollain tavalla lipsumaan, niin, niin mä toivon, että te huomautatte asiasta ja varmistatte sen, että mä en, en vahingossakaan tuu myyneeksi. Ja omia periaatteetani ja, ja pettämään niitä, niitä lupauksia, joita mä oon teidän luottamuksen ä, saamiseksi antanut. Se on äärimmäisen tärkeää ja, ja mä tarten teitä kaikkia siihen. Ei tämä projekti ole yhden miehen projekti, vaan, vaan tämä on tuhansien suomalaisten projekti. Mutta sen pidemmittä puhetta vielä kerran sydämelliset kiitokset 1800 ja kolmesta äänestä ja valtavasta luottamuksen osoituksesta siihen äh, mun ja meidän yhteiseen kykyyn muuttaa tätä maailmaa pikkusen paremmaksi päivä ja palanen kerrallaan. Mutta näin. Tere kiittää ja kuittaa. Mä toivotan teille mitä parhainta kesää. Me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.